Moi Pena. Moi. Oot sä jumissa? Haloo. No moi. Esittele vähän sun pönttöä, Jouko. Näytä vähän mitä kaikkea kivaa sun pöntössä on. Noin just. No siinä sulla on semmonen kurttumelalehti. Sen päällä on kiva köllötellä, kun se on semmonen paksu. Sitten sulla on kivoja kiviä täällä ja anubiaskasveja ja sitten sulla on miekkakasveja ja tossa sulla on tommonen punainen tiikerilumme, ihan pikkunen vielä ja tohon mä astin sulle tommosen konnanputken. Ja tuolla on tommonen möhöpallo, jonka oikea nimi taisi olla joku ahdin partapallero tai sinne päin, mut möhöpallo on mun mielestä vähän kuvaavampi. Sitten tuolla on tommonen punertava Intian vesitähdikki, jos oikein muistan, ja lisää noita anubioita. Ja kanto. Mökkiä sulla ei enää oo, kun se ei enää mahtunut. Tuli niin paljon kasveja. Mites Pentti sulla ja suodattimella menee? Menit sinne suodattimen taakse sitten. Ilmeisesti parisuhde on jälleen kunnossa. Tuu vielä sanoa moi Pena. Tuu. Missä Pentti? Oisko ruokaa? Saisit sä ruokaa? Oisko ruoka-aika? Oi ei vitsi, oisko ruoka-aika? Ruokaa. Sori, et sä saa ruokaa. Mä vaan halusin tähän kameralle. Oot sä niin soma.